Nyt yritetään voittaa tää peli. Teen video. Teet video. Joo. Pelataan AV:llä. AV on metsässä. Siinä on meidän AV. Sopii katsomaan mitä mitäkin. Sopii. Video varmaan meni pilalle kuin minä. Noin siihen. Hei äiti, mitä kuuluu? Mikäs se on justiin? Joo. Semmoista. No mitäs siellä? Ei mitään ihmeempää. Tero on täällä käymässä. No näin, kiva. Selvä. No, tuliko sulle tänään avustaja? Tuli. Tai tuleeko? Tulee. Monessa tulee? Kello 17. Okei. No niin, mitäs meinaatte? Me mennään katsomaan sitä Koskikeskuksen sitä Hurmion esittelyä. Aha, tuleeko toi Terokin? Tulee. No niin, koska se taas alkaa? Syyskuussa. Okei. Onko teillä vielä niitä lippuja jäljellä? On. No niin, selvä. No sehän on ihan kiva mennä kattoo. Niin. Joo. Ok. No, mutta eikös mitään, mä oon kovinut marjoista, mä aion keittää niitä tässä ja semmoista. Joo. Ei muuta mitään eteenpäin. Kari tulee tänään mökiltä ja Joo. semmoista. No niin, mutta palaillaan. Palaillaan. Super. Moi moi. Moi moi. Kyllä me lauantaina voidaan mennä tuonne Särkäniemeen. Minä sain avustajan siihen. Okei. Laura Könönen. Pidetään kiva Särkäniemessä silloin. Joo. Kello 12 tulee Laura ja on kello 20 asti. Kulta. Joo. Nyt me voidaan lähteä, jos... Odotan, mä teen tähän video loppuun. Joo. Mitä? Ei mitään.
No sit kun niistä lähtee, niin mä otan pikkusen heineitä. Joo. Kerro sitten kun Kerran.